No näin, joo. Se lähtee sitten, nyt se pyörii jo. Okei. Okay. No, lähdetäänkö me liikkeelle tässä, katsotaan sillä, että otetaanko me niin kuin kappale kerrallaan. Joo, kyllä tässä, tässä näistä, näistä, ja puhutaan niistä. Oikein hyvä. No nyt tässä on ekaan tota, on tää reissumies, kun se on sitä Kulkurin valssi siis. On, joo. Tai Reppu ja reissumies. Reppu, joo. Ja Reppu ja reissumies 1965. Miten me nyt lähdetään siitä siis? Se on semmoinen, missä sä olit mukana, oliko niin? Oli. No tää, kato, tähän kappale tehtiin tuon 50-luvun alussa ja tarjottiin Rautavaara, mutta ei kerran. Joo. Silloin se oli Matti Louhivuori, se vanha levy. Joo. Mutta sitten vuonna 1965 Rautavaara tuli järkisään ja silloin se kelpasi. Ja tosi se on, näin merkissä saattaa, että se on Matti Louhivuorin versio paljon parempi. Sekä orkesteri että lauva paljon parempi. Tämä on aika heikko tämä, mutta älä kerro kerran. Niin, okei. Okay. No mitäs niin, siinä muistat sitä, kun se tehtiin Reppujen reissu, missä tehtiin silloin aikanaan, se on sun sävelys, eikö se ole? Joo. Se on niitä, kun on niitä Särkän Tokkilaisen elokuvia varten, tai niitä ajatellen se tehtiin. Mä en muista, missä perkele elokuvassa se oli, se jossain se oli. Mutta se on, se on niinku tilaistyö? Että se on ei, kyllä se on ihan spottaista syntynyt repimässä jo. Mutta minä, se oli jossain se Särkän elokuvissa sitten, pantiin sitten. Sitten myöhemmin, niin. Myöhemmin, joo. Joo. Onko tämä semmoinen, joka lähti niinku tekstistä, että se on niinku Repen idea ja sitten siltä pohjalta? Kun se tehtiin, muistakin se puistolla siellä Repen huvilassa niin. joku ilta tai yö. Joo, joo. Joka se lähti, niin. Yhdessä funtsat jäähän mikä se olisi ja näin järkipäin on mahdoton muistaa, kun kaikki siis se perusidea sen, vaan sitten syntyy siinä järkeysyhteistyössä Reppu ja reissu myös. Juu, Matti Louhivuori, 51. Mm-hmm. Aika hyvä. Siis tämä tehtiin ehkä 51 tai 50. 50 tai 51, joo. No siitähän ei oikeastaan mitään. No sitten otetaan tuo seuraava, se on Menen enkä meinaa, ja tässä on 51. Joo, kuule, tämä on sen, jos en väärin muista, niin tämä teksti on toi, onko tämä se Heikki Saaren teksti? On. Tuo on se tamperelainen, tietysti se trubaduuri, kitaristi, joka tappoi itselle tässä muutama vuosi takaminen. Mä en tunne kallankaan. Joo. Niin. En minäkään koskaan nähnyt, mutta se on sen. Joo. Mutta se on pirun hyvä jenkkä ja siinä sun ei mulla mitään tekemistä sen kanssa. Se on Rautavaara oma sävelys. Ai, vielä Rautavaara. On tää sun sovitus kuitenkin. Ei oo. Ei sun sovitus, aha. Ei oo, mä en muista kenenkään sen mättää olla. Mä en oo löytyksikään mukana. Se on Jouni Malmsteen. Just, aha. Mutta tää on semmonen niitä sulle viereitä kappaleita. Kun ei, kyllä tämä on, kyllä mä joka ikisen kappaleen. Niin, mutta mennään siinä mielessä, että sä et tullut mukana. Mulla ei ole mitään tietysti, joo. Joo. Sitten pitää tulla ennen kahteen seuraavaan Poikilla Pohjan torniosta ja Talo Tallekkaan markkinoilla, niin nämä tehtiin yksi LP, jossa oli tämmöisiä kansanlauluja ja oli kuoro mukana, se on Ragni Malkkeen mukana. Ja nämä on tämmöisiä kansansäveliä, jotka mä aikanaan sitten sovitin ja pantiin. Ja sä myin ikään kuin yhdessä levyä, sä muistat sen, mikä se oli. RIL 7036 tai jotain semmoista. Joo, niin. Tänään on näitä kansanlauluja. Just, joo. Joo. Niin se on tosiaan ihan aito kansanlaulu. Niin se on Noble kansanlaulu. Joo, just joo. Siinä on sun sovitus tässä kanssa. Ne on minun sovitus, mutta turha niitä mainita. No joo, ei mutta... Kyllä, joo. Minä en ollut studiossa, kun ne laittanut Jaakko Vori muistaa sovitus. Joo, tämähän on ihan aika uusi siis loppujen näitä. Tämähän ihan noita... 67, joo, päästä. Kyllä ne on, nimenomaan. Rautavaara monta sen jälkeen ei tehnytkään. Niin, no molemmat siis tosiaan sitä samaa sarjaa niin kuin tavallaan. Ne on, sekä Pohjan... No, molemmat samalta levyltä, joo. Ja ei, hetkinen ei ole, mutta joka tapaa... Kahden vuoden välein. Kahden vuoden välein, joo, mutta ne on jotain näitä kansansäveliä, rentoja hommia, mitä täällä on muitakin. Just, joo. Kulkurin valssi, mä rupesin katsoa, mitä 67. Kulkurin valssi. Joo, tää on sitä samasta RIL 7036. Joo, tää on myöskin siinä, joo. Me en ollut myöskään studiossa, mutta tää on myöskin sillä samalla porukalla. Se on Rautavaara ja pikkuinen bändi, Repäivä bändi ja kuoro, Ragni Malmsteenin kumppaneen. Se on sitä samaa hommaa. Joo. Se on niin kuin tehtiin Älppärille ja tehtiin sitä koko ajan. Nimenomaan, joo. Mikä sen RILPin nimi oli, muistat yhteen? 7036. Se on.
tuo sitten olla 30. Toi. Mikä saatan nyt on? No, eikö. Tuo aikaisempi oli 7.30. No kyllä mä sen saan, sen selville. Se oli tällainen aivan vankilainen nyt kyllä. Joo, selvä. Joo, ja sitten sit on jätkä lauantai, että sä oot tuon A-puolen viimeinen. Joo, sehän on se vanha juttu, joka joskus, kuka se levitti, oliko se toi ensimmäinen toi se näyttelijä alue, kuka se oli, tämä löytyi. Ei se Veikko Sato ollut, vai ei se ole joku, joo, mä tiedänkö. Se oli se Jyri Haapanen, vuonna 50. Just, joo, niin. Tämä on usko kempi juttu. Just, joo. Joka sitten pantiin yhden levylle, sitten rataa tuolla alueella. Joo. Vuonna 64. Sehän oli jo silloin 50-luvulla, se oli aika... Oli juuri silloin, juuri tämä Yli Hapsenlevi, sillä tavalla oli hyvin paljon soitettu. Sitä sulla oli jossain leffassakin, mikä elokuissa, mikä muista oikein, tämä kappali. Sitä en muista. Voi olla, hyvinkin olla. Se on Kempi. Se on Kempi. Selvä. No sitten tota noin... Peivainen penkillä, se on myöskin... Tämä myöskään ei ole ensimmäinen versio, koska Rautavaralle ei kelvannut silloin aikoinaan. Tuosta muuten, että Rauta on Rautavaralle kelvannut, niin keksi joku juju ja jossain sanon toinen tietysti, mitenkään häntä ymmärrät sä. Siis, mutta noin, että tuli vitsille, että vasta myöhemmin katsoi, niin ei aikoinaan mitään iskeviä laulaa. Joo, kyllä. Joo, mutta myöhemmin laulaa ihan mitään hyvää. Pienellä penkillä sen teki Justeri vuonna 54. Se on Justerin sävelyskin. Ei ole. Kato, tämä on Tapio Lahtisen Kullervon sävelys. Se Kullervon sävelys. Ja sanat on Assel Terrosmukin, siis Helena Eeva. Aha, se, joo. Joka tyttö, joka meillä on, joka tappoi itsensä sitten. Se on helvetin hyvä ralli ja se on kauhean hyvä. Siinä on ne kolme riimiä perätty, että siinä on oikein semmoinen surut, murut, jurut. Se on helvetin hyvä kappi. Joo. Se on tosiaan Tapio Lahtisen sävelys. No, se on semmoinen tavallaan klassinen. Entäs Isämatin polkka? Se on vähän sitten tommoinen niin kuin tavallaan vieraan pitäisi... Kuule, se on tuota, yksi kansansoittaja tuolta Jyväskylästä. Mikä se Terva Matti tai mikä minun... Joka aloittaa se, ja yhden Terva laulun on laittanut. Semmoisen tavallaan niin kuin arkkivien. Se on yksi kansansoittaja, Isämatin polkka. Mutta tämäkään ei ole ensimmäinen versio. Ja siinä ei kai ollut tekstiä alkuja. Isämatin polkassa, eikö se pelkästään instrumentteli alkujen ole? Kyllä mun tietysti se oli tämä Terva Matti, joka tämä on laittanut, niin kyllä se on laittanut molemmat. Joo. Mutta sillä oli ensimmäisenä toi Jorma Ikävalko. Isämatin polkka. Joo, Jorma Ikävalko laulu sen levytukulla vuonna 52. Mutta sitten, mitä se sitten? Jaa, en ollut missään tekemistä sen kanssa. Se on Rautalon laulu sitten vuonna 55. Sitten Pelimäinen pojat lauloi sen Skandialle vuonna 66. Se on helvetin hyvä polkka muuten. Oikein hyvä. On semmoinen aito kansan polkka. Tunnetko sitä? Kyllä mä sen tiedän. Helvetin kuule, se on näitä just tätä samaa kansanlauluhommaa, minkä mä sovitin vuonna 66. Niin. Se on se, ralli se on minun rattoni. Joku niistä versistä on Helismaa tekevä, siis kansanlaulun pohjalla, mutta mä en nyt muista enää mikä. Joo, se on joku niistä viimeistä sitten loppupäivä. Se voi olla ollut se Kataipäisyyttä tai mikä se on siellä. Sehän on vanha, joka on myöskin tullut hyvin populaarissa sen jälkeen. Joo. No sitten siinä tulee Huutolaispojan laulu, 56. Joo, se on kansansävel ja se on Kotsinski sovitti sen. Ja nykyään tuo Harri Saksalahan, sehän on se kaikkien paras numeroituvalla, niin kuin tiedät. Se on helvetin hyvä juttu, tunnetko sen? Kyllä minä tiedän. Siinä on just se, että tuota, se myytiin, että se orjaksi sinne perkele. Ja se on helvetin hyvä juttu. Se on kansansävel, mutta mitä Rautavara siihen sitten on tehnyt? Niin se on 56 teki sen meille. Ja Kotsiskin sovitus. Mitä Rautavara siinä on sitten tehnyt, sitä mä en tiedä. Todennäköisesti ei paljon mitään. Mutta se on kansansävel. Ja kansanteksti myös. Minun mielestä niitä parhaimpia ralleja, mitä tähän maailmaan koskaan. Sekä ideas, että myöskin melodia on helvetin hyvä. No sitten
Sitten meillä on Joensuun Elli, joka on... Joensuun Elli, juu, sehän on sen aikanaan... Sehän on... Sanathan on Eino... Sanoit se vanha kupputilaulija. Kettunen. Kettunen ja Jorma Ikävalon sävellys, no. Jonka Jorma Ikävalon aikanaan lauloi ensimmäisenä purkkiin vuonna. Nyt tulee heti tämä Joensuun Elli. Jorma Ikävalon on vuonna 50. Levitukulla. Justerilla on vuonna 50. Mitä? Soinnulla? Oho. Noin niin. Ja Tapio Rautavarasta lauloi vuonna 64. Tosi se Ikävalon levitys on kyllä parempi. Niin, tämä on vähän, se on vähän keinotekoinen tämä. Niin, siis nämä kappaleet ei mun mielestä ihan, ne ei oikein ole kyllä niin kuin Tapsan kappaleet. Ei ole. Ollut, ei ole, se pitää vaikka. Joo. No juu. No sitten on kulkuneuvo. Mutta rallinahan se on yli. On. Siitä mä panin sen uudestaan purkkiin täällä meidän. Joo. Kulkuneuvo poika, se on aika hyvä juttu nimittäin. Miltä vuodelta tämä? Tässä ei muuten vuosilukua. Ei ole vuosilukua, minä kohta saan sen. Mutta joo, mutta hetkinen, se ei ole kuule, se lauloi sen vasta noin 4-5 vuotta sitten. Joo, just. Mutta se on sen sikäli hyvä juttu, että se tausta vanti joskus noin 7-8 vuotta sitten. Siinä on 24 versyä, sen tiedät, että se on siellä ruottalaisessa omassa, että kulkuri poika. Ja suht nopea temppu, niin se tausta vanti purkki vuotta Rautavaara, silloin se oli vielä punaviini, että ei se ollut mitään koko hommasta. Ja mutta sitten se treenasi sitä noin 3-4 vuotta, kun se lopetti sen kovan ryppäyksen. Ja sillä kerran mulle sanoisin, että jaha, kuule, panna se purkki. Mä ajattelin, mikä? No se kolmuripoika. Mä ajattelin, mikä heidätin kolmuripoika. Mä ajattelin, ai juu, se tausta, joka siellä oli jossain. Se oli treenannut 3 vuotta ja sitten se pani sen purkkilla alun 24 versyä yhteen mittaan kerralla poikki. Ja se on siellä siis. Aika hyvä juttu, eikö se ole? Joo, on... Tästä saat aika hyvä vitsi, että ne Rautavaara treenasi, kun on jumalattoman nopea ja jumalattomasti tekstiä. Niin sit, kun se 3 vuotta treenasi, sitten se meni ja laulaa purkkiin yhdellä kerralla. Se oli silleen siistiä. Ja se on jatkuvasti yksi mestareita ja ei vieläkin ilman muuta. Kansaa se meni kansan teksti. No siinä on aika kiva tarina. Helvetin hyvä tarina. Se muuten teki aikoinaan Ivar Kailulan joskus 30-luvun alussa. Just, joo. Sitäkin radio soittanut joskus sitä leviä. No on soittanut myös sitä, joo kyllä. Ja sitten meillä on souvaripoikia. Kuule, se on myöskin näitä, joka ei aikoinaan Rautavaaralla kelvannut. Katsotaan. 64, niin se on kyllä. Souvaripoikia. Ai ei, mä taidan muistaa väärin. Kyllä tämä on näköinen kelvannut heti. Ei se ole levittänyt muuta kuin joku Turun kaverikolla, mutta se voi olla eri kappale. Tämä oli niitä Rebekas tehtyä juttuja. Tuommoista myöskin sitä Tokkila-miljöitä ja mitä siihen kuuluu. Kortti Mäkkä, tunnetko sen tarinan? Tunnen. Tai joo, en mä sitä sen laulun tarinaa, niin. Niin, se tunnetko tarinaa? Joo, siis... Se kaveri, joka meni oikeuteen. Tämä on amerikkalainen keksintö, jonka mä en tiedä kuka se hiffasi täällä, mutta joka tapauksessa silloin kun se tehtiin, se ei ole monta vuotta vanha, niin se originaalinen musiikki, mikä oli siellä taustalla, niin sitä ei kannattanut käyttää. Jaakko Salonen sävelsi, ja sitten tietysti se musiikin laittoi, ja Rautavaara treenasi pari kuukautta sitä lausumista, ja se on kyllä hirveän hyvä, ja se on kiva sikäli, että tämä menee jatkuvasti signaalikin vielä. Jatkuvasti menee kautta. Mutta se on niin saatana loistava juttu kanssa, että kuka toi kirja on keksinyt Jumala, että se selittää omalla tavallaan tätä. Se on semmoinen vähän uskonnollinen kappale, vaikka... Kyllä, mutta se on hyvin hiffattu, että nämä kortit sanoo sitten hänen. Hän kyllä on ala ekspertti, mutta vähän toiselta kantilta. Kyllä. Se on helvetin loistava juttu. No sitten meillä on yölinjalla. No kuule, se yölinjalla, kuule, älä vaan kerro sitä, että se on yksi amerikkalainen, jos sä en tiedä, mikä se on. Joo, mä tiedän joo. Se musiikki, mikä on se originaali, niin se Johnny Cash-homma, niin se on näennäisesti on eri kuin tämä kappale. Mutta atmosfääri on sama, soinnut on samat ja kyllä se sama kappale se oikeuteen menee. No, niin. Mutta Rautavaaran sävellyksellä se menee täällä, vaikka se tietysti sitä ole. Siis se on aika jännä justi, se on I Walk the Line. Niin I Walk the Line, joo, kyllä. Niin se on kumma, että se on jatkuvasti sitten menee vielä Rautavaaran sävellyksellä, vaikka se on... No kato, kyllä sen tietää, muun muassa Ilta-Sanomat tai joku tässä joskus viime syksynä sanoi, että ei mitään perkele, ei se mitään Rautavaaran sävellys, mutta ei siihen kukaan reagoi.
Niin. Julkisessa se oli huomattu. Joo, no, se on no, tätä käsikä. Ei koskaan ollut sitten niin talossa ollut esillä. Tämähän on Levytukun kappale tosiaan, että sehän ei sehän Levytukkohan tämän teki. Tämä on tämä versio teki Levytukku. Mehän tehtiin myöskin täällä sitten myöhemmin. Joo, mutta meillä se originaali, niin se oli niin Levytukun. Se oli Levytukun, juu. Ja hetkinen, eikö tämä ole se? Katsotaan vielä. On, 62 on se. Yölinjalla, joo. Joo, se oli mielestäkin vuoro 65, mutta tämä on just sen Levytukuversio, joo. Se on ihan hyvä esitys, hyvä kappale, mutta se on ainoa vaan, että se tosiaan ei ole Rautavaara säveltämä. Se on mun mielestä aika ihmeistä, että Tapsa itsekin väitti kiven niin, kovaa. Niin, se ei ymmärrä sitä ollenkaan, mutta meitä on niin monen juna. No joo. Sitten on Kulkuri Iltalehti, joka on taas niitä... Kuule, juu, tämä on niitä myöskin, joita Raivolla aikanaan tarvittiin, mutta ei kelvannut, ja siellä on Matti Louhivuori aikanaan. Aikoinaan. Ja sittenhän sä teet siitä sen Vesa-Matti Loirinkin versio. Ja sehän on jatkuvasti hyvin suosittu ralli. Kulkuri. Se on jo nätti reuna. Ja se on ihan hyvä perusidea siinä. No. Sillähän sehän se pääasia siinä. No. Kulkuri ilta tähti. Kulkuri. Kulkuri on niin jumalattos, että... Kulkuri ilta tähti. Joo, Matti Loirin lausun vuonna 51. Joo, 14 vuotta aikaisemmin. Se on kanssa niitä samoja. No otetaanpa yksi Google tässä. Kiitos. Joo. Joo, se on totta. Se on niitä. Se, mutta se on kyllä, se on Slouhivuoren juttu. On ihan hyvä. Tietysti. Oikein hyvä, joo. Kyllä Tapsakirja. Entäs viimeinen vossikka? Kuule, se on Helispaan sana, mutta sen on säveltävä Olavi Karu. Aha. Ja se, vaikka se aikoinaan meni huomautta ohitteen, niin minusta se on helvetin hyvä kappale. Mm-hmm. Kertoo viimeistä vuosikosta, joka se menee. Se on Helispaan teksti ja Olavi Karu, joka muuten kävi tässä yksi päivä ja oli just. Me kerrottiin, että se on tässä sarjassa se ihastuviin saavutus. Mm-hmm. Syystä kyllä, mm-hmm. Mutta se on Helispaan mm-hmm. kappale ja varmasti tulee jollain tavalla huomautuksi tässä. Mm-hmm. Se oli jossain elokuvassa myöskin. Mä en muista, mikä perkele elokuva se oli. Niin paljonkin on. Niin, oli joo. Elokuva varten se tehtiin. Minä sen laitan vielä. Se oli joku niistä Rautavaara-elokuista. No joo. No. Tuomi jäljet, sen tarina sä tunnet. Joo, kyllä. Ihan tarkkaan. Joo, tiedän. Niin siis tiedän sen Levyloman tarina. Vai mä en tiedä, kuinka se on syntynyt vai? Niin, kato se Lulla Helo, tiedätkö, entinen näyttelijä, joka oli Juhan Helon Suomen Pariisin lähettiläs, sen rouva. Mm. Tuli kerran mun luokse tuolla Alekselle ja sanoi, että mitäs arvelette tämmöistä kappaa? Mä arvelin, että tämä on aivan loistava idea, mutta että... Koska tämä nyt ei teknisesti ei onnistu, niin saanko mä tässä ihmisiä, vaan laittaa sen tekstikuntoon ja jaatte rahat tasa. Ja se on se Kari Wiltman juuri siellä Lulla Helo, salami siinä. Ja Repi laittoi sen ja Raatolana kelpasi heti. Ja Evekkyni tuli siitä ilman muuta. Sehän on helvetin hyvä kappale. Ei helvetin muista. No samalla on tuo Eriksson on sitten hyvä kappale. On tuo Eriksson, juu, se on tuolta... Ruotsalainen. Siellä on sellaiset, että... Mutta Ruotsalainen alue, ei. Se on Rautavaara oma sävellys ja se on Oiva Paloheimon teksti. Oiva Paloheimon teksti. Siis taiden rono, mutta nimenomaan just tänä versiolla pelaa helvetin hyvin. Mutta hetken Onto Eriksson meille Rautavaara sen teki, mutta oliks toi... Joo, se oli 51 teki sen meille, joo. Kyllä, se on Rautavaara oma sävellys ja Oiva Paloheimon teksti. Ja heille piti hyvä perusidea. Ja sitten tuossa tuorempi hyvä laulu on tuo vanha Jirmu Purnais, joka on hyvä tarina. Se on hyvä, juu. Sehän on, tämä idea on Lauri Jauhais, joka toisen mulle ei lähti, juu, perkä, tämähän on hyvä idea. Mutta sitten se oli tarkka homma sikäli, että tämmöinen, se oli arkeutunut aihe, että minä ajattelin, että jaha, joko ääri vasemmista tai ääri oikeisto voi päästä kiinni siihen. Ja siellä oli pari muuta vaarallista kohtaa, mutta minä panin Lauri Jauhaisen väkisin korjaamaan, että se on täysin diatronaattisesti tavallaan olla kuka hyvä, se taistolaiset taikka prokopee itse. Mutta sitten levytyksessä siinä huomaa, että siinä on pari tuollaista teknistä virhettä näissä riimeissä. Rautavaara omapäisesti muutti pari riimiä mukaan paremmaksi, noin, ja ne riimit meni sekaisin, mutta ei sitä kukaan huomannut. Tässä noin 7 vuotta sitten, niin
TV:ssä Rautavaara haastattelin, siellä oli joku taistolainen toimittaja, joka koitti saada Rautavaaraa kiinni siitä, että onko siinä jotain tuommoista hämärää, mutta ei ne saa. Kun minä olin se tarkastanut, että ei kukaan pääse kiinni, niin ei kukaan pääse kiinni. No niin. Laulun aiheet, juu. Mutta onko tämä 52, kuinka tämä kelpasi silloin Rautavaaralla silloin, ja sehän on kummallista. Näköjään on kelvannut. Ehkä se tekstiili on niin hyvä siinä. Niin. Että lauluni aiheet. Joo, sanotaan Rautavaara 52, kyllä. Mm-hmm. Siellä laittiin nyt tähän Rautavaaran tämän muistokostelevyyn semmoisena soft beatinä. Ja pelaa oikein hyvin näin. Joo, no se on ihan semmoinen, se on hyvä, hyvä kanssa se tarina siinä. Nimenomaan aivan loistavaa. Ja just tämän, että mistä kaikki lauluita voi tehdä, niin aivan verraton. Se on sun seurus kanssa, joo. On joo. No sitten Vangin laulu. Kuule, se on semmoinen juttu, että Rautavaara vuonna 5, niin tämä on väärä vuosiluku. Mulla on 67, en tiedä jostain. Silloin se oli juttu. Niin Rautavaara se oli saanut jonkun versun, niin tämähän on niitä vanhoja niin sanottu arkkiveisuja. Sä tiedät mikä arkkiveisuja. Joo, kyllä. No. Ja Rautavaara, jos se oli se radiossa tai TV:ssä, niin kuulutti perään sitten lisää versiä. Jonkin jälkeen se sai noin 50 kiloa, mitä vahkallisia vihkoja, jotka mullakin pari vihkoa ei ollut. Jossa oli sitten Vangin laulu erilaisia versioita, just näissä 2030-luvulla Ruotavassa kirjoitettiin tässä näitä kappaleita, tämmöisiä. Oli erilaisia versioita ja sehän on semmoinen nimenomaan vankipojan laulu. Ja sitten minä kirjoitin sitä sovitukseen ja Everkin jäi heti. Se on siis arkkiveisun homma. Ja Rautavaara saa tosiaan 50 kiloa näitä vahkallisia vihkoja, joista se sitten otti ja laittoi sovivat versit siihen lopulliseen versioon. Tämähän on semmoinen klassinen semmoinen kansanlaulun omainen. Nimenomaan. Se on nimenomaan arkkiveisu. Joo, kyllä, kyllä. Tiedätkö tarkkaan, mikä arkkiveisu on? Tiedän, kyllä, joo, kyllä. Monesti pitää ei sitä tiedä. Joo, kyllä mä sen tiedän. Mutta täytyyhän sun tiedä. Päiväisenä menninkenä, joka nyt on jatkuvasti noussut arvaamattomaan, sitä laulaa kaiken maailman Katri Helenat ja muut ja niinpäin, niin tämähän on Herisvaan sekä teksti että melodia, joka tulee muun muassa tähän uuteen Tovilaulukirjaan vuonna 4. Tulee. Joo. Vuonna 49. Se on vanhimpia teidän semmoisia yhteistyötä, eikö vaan? Joo, ja se kannattaa ottaa nimenomaan tämä vanha versio. No. Vaikka tosi radio soittaa sitä uutta, jos se on kolmalla kerralla, mutta kyllä se on ainoampi se vanha versio. Niin sehän on monet on hakannut sitä jotain poliittista sanomaa, että onko toi menninkään, onko se nyt sitten joku musta ritari tai mikä, mutta ei siinä poliittista sanomaa, se on vaan kaksi eri maailman katsomusta, kaksi eri näkökulmaa elämään. Mutta se on helvetin hyvä teksti ja melodiassa myöskään yhtään mitään vikaa, että ei ihme, että sitä laulaa nykyään kaikki muutkin ja semmoisetkin, jotka ei vielä 10 vuotta sitten tuossa laulun ollut. Puhumattakaan 30 vuotta sitten. Se on Ren Helsmaa ja Toivon Kärki pilasivat Suomen kansan maku. En päätäkään vaihtaisi pois, niin silloin oli puhuttu jo siitä, mutta me kertaan sen. Me ajattelimme Veksi Salmen kanssa joskus 2 vuotta sitten se kappale, jota radiosoittaa myös, koska se radiosoittaa molempia. Joo. Mutta sitten on pari vuotta sitten muistaakseni Markkula tuli mulle sanoa, että tämä on hyvä nimi, en päivänä vaihtanut pois, että laittaa Juhan kanssa rannut. Mä ajattelin, laittakaa vaan, kyllä me Veksin kanssa laitettiin ja jatkoi levillä, mutta että ei siinä mikään estä. Heidän Markkula nimittäin, musikaalinen kaveri kun on, ja se oli hiffannut Rautavaaran tästä kirjasta, jonka nimi on tämä. Se on siitä löytänyt tämän nimen. Se, että Juha Numunen pani sen kirjan nimen, enpä joka laittanut pois. Joo, mikä on hyvä nimi on. Joo, oikein hyvä. Ja sitten laittoi, ja nyt niitä olet 2 kappaletta ja radio soittaa molemmat. Tämä on nyt se Markkula. Se Markkula on uudempi, joo. Markkula ja Juha Vainio kappale, joo. Se on aika hassu, että on 2 samanista kappaletta, mutta nyt on näin, että eri maiden, siis kopioitalakeen mukaan, niin nimeä ei voi kopioida.
Joo, joo. Oli vaikka sata samalla nivellä. Joo, joo. Se aittaa vaan hirveitä sekannusta tietysti teosta. Totta kai se menee sekaisin. Se on ihan niin kuin sotien välillä toi Bellamy, joka myös tulee tuohon neloskirjaan, niin se oli sotien välillä, se pantiin sellaiset purkkiin. Siellä on kolme eri tekstiä. Kansi meni niin saatanaan sekaisin niistä teksteistä, että sitä levyä nyt oli. Koko ralli tuota siis hävisi siinä. Karlan käynnys kerttu. Nämä muuten noita karjalaisia laulukirjoja, mitkä on noita kansansäveliä, niin sieltä Karlan kaunus kertoo, minä löysin sieltä sen. Että se ei ole Matti Jurvan, niin kuin se Matti Jurvan nimellä kyllä on, mutta se on vanha arkkiveisu. Aivan selvä. Musiikki ja teksti on aivan sama. Se on tosiaan Jurvan sitten sen niin kuin Jurva otti lainasta sieltä. Se on aika jänni kyllä, kuinka ne. Joo. Ja Matti Jurvahan lauloi sen levylle Karjalan Kaunis Kerttu, joo. Matti Jurva lauloi sen Kristalle Levyvannille Tyks. Tai se on sen vanhempi kuitenkaan. Ei joo. Tai se on siis ehkä 100 vuotta vanha, mutta joo, Matti Jurva sen lauloi Kristalle Levylle, toi. Joo. Ja, mutta täytyy katsoa tuolla, mutta turhaan on katsoa. No se on niitä sodanaikaisen leviä, kuten se on niitä yksilöpäivän välirahoiksi niitä, että Mitä Limber oli silloin Matti Jurvan kanssa siellä pimenetys Berliinissä laajalla ajattelussa. Mitä se aina kertoo, se joo vähän viinaa. Se on hirveän hyvä kappale, mutta se on arkkiveisu se on. Joo. Mutta hyvä, että Matti Jurvan keksi sen. Tämä on kuitenkin 67. Se on 67, joo. Minähän sen laitan sitten tuolla. Raul Lehtisen sovitti muistaakseni tämän. Siitä muuten sattuu aika hyvä juttu, kun se oli tuota sitten pantu nauhoille ja muuta, niin joku äänestäjä tuli valittaa, että perkiöttää niin saatanaan pitkä. Niin minä tutkin asiaa, se oli jotakin 5 minuuttia, ja minä sanoin, että ei, helvetti. Mä totesin, että siellä oli yksi sellainen saatana pitkä versy, joka kestää yli toista minuuttia, niin oli kopioitu 2 kertaa. Mutta onneksi se huomattiin, siinä oli niin saatana pitkä, niin mä ajattelin signeille, niin sitten otettiin pois se, mikä oli 2 kertaa kopioitu. No, hyvä. Ja pitkä se on vieläkin. Yhden Että semmoista. Rakovalka, siinä on yksi myöskin Evergreen. Evergreen, joka kelpasi tuota Rautavaralle heti. Ja sehän on Hilsmaan melkein aivan top 5. On. Sekä meloinen että nimenomaan tekstilijä, joka on Evergreen, joka ei koskaan hevy. Ja tästä sanoisin vielä sen, että tietysti ajatteleva lukija ja kuulija, kun kuuntelee tätä musiikkia ja futsaa, niin mitä sille tulee mieleen? Onko sinulle tullut koskaan mitään? Nimenomaan Rakovalke. Niin. En mä tiedä, mulla on niin monenlaisia. No joo, no joka tapauksessa yksi mikä atmosfääriltään, soinnuiltaan, runovuoroltaan, niin se on tämä, mikä oli sota-aikainen juttu, tämä mä vartiossa seison ja yö seikki näin, kyllä. Atmosfääri, runorytmi, osittain soitut on täysin sama, mutta älä kerro kertaa. Joo. Se on aivan sama kautta. Onko tämä, siis tämä on niinku, se on Hilsmaan sävellys? Hilsmaan sävellys, sä sanot, joo, kyllä. Just niin onkin, joo. Niin. Sovitus on minun. Joo. Ja se intro, mikä on olennan osa, se ta-ba-da-ba-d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 a, niin sehän on minun säveltämää. Ja ihan vitsinä täytyy kertoa, että ystävämme Marvia, joka silloin koitti olla tietysti, ja sovitti sen pianolle, niin se otti sen minun koko soinutukseni levystä ja otti sen minun introni ja pani ja soittanut Eero Meri. Mitä ne kerrottiin? Tämmöisiä. Niiden tuulen tiellä, juu, se on niitä kappaleita myöskin. Joka, se on nätti kappale kanssa. Se on nätti kappale, ja tämä, näin merkissä ottuna, tämä Rautavaran levitys on saatava huono. Se minun sovitukseni, se ei onnistunut. Jostain sitten bändi vähän munii siellä ja niin päin. Se originaali, joka toivottavasti laulun toi Louhivuori, koska Rautavara silloin ei tehty, mutta se ei kelvannut silloin, niin Neljän tuulen tiellä. Joo, Louhivuori lausui vuonna 1951. Kumma muuten, että tämä ei kelvannut Rautavaralle, koska tämä on mun mielestä sellainen kappale, joka on just jäänyt Rautavaralle. Mutta se sekä se sovitus, että tämä orkesteri ja laulu on kyllä parempi tämä Louhivuori-homma. Muuten Neljän tuulen tiellä se on myöskin, onko se Tauno Pylkkänen vai joku näistä meidän tarvitsee, että se on semmoisen Lapin sarjan. Sarjan, niin on joo. Todennäköisesti tehty myöhemmin myös.
Että siis on tehty se sarja myöhemmin. Kuule, sitä en voi sanoa. No joo. Inarijärvi kuuluu taas siihen kansanlaulusarjaan. Mutta Inarijärvi on myöskin kappatekosopin Rautavaralle justiin. Kyllä, kyllä. Sehän tiedä, että se liikkuu mikä se on kaveri, joka niitä lukilaisia kansanlauluja sovitti. Se liikkuu sen tuota sävelemään, mutta se on kansansävel, se kyllä on. No. Evert Suorio. Vai niin. Ja Inarijärvi, eikö tämä Inarijärvi, onko se nyt, onko tämä Suomessa, eikö tämä originaali Inarijärvi, eikö se ole? Topelius vai? Niin Topelius, niin. Mutta keneksi tämä käynyt? Onko se Kettunen tai kenen? En muista. Joo, mä en muista, että se on Topelius. Topelius, niin, mä muistan, että se on. Täällähän on täällä samalla sävelellä on toinen kappale, toi Villiruus. Joo, Villiruus, niin on joo. Ja se on kai Kettunen sanat, joo. Niin on kuule, joo. Eiköhän tässä kuule Inarijärvi, minusta rupesin miettimään, se on kysynyt Topeliuksen tekstin. Kyllä se on näin. On. Se on se Villiruus on Kettunen. Villiruus, joo. Pohjana yö, se on Kotsiskin sävellys. Ja se on elokuvasävellys. Se on elokuva, se tehtiin nimenomaan yhteen elokuvaa varten. Joo. Mä muistan sitä elokuvan nimiä, mutta joka tapauksessa se on. Aika hyvin, se on ihan Kotsiskin, mun mielestä Kotsiskin parhaat. Se on ehdottomasti parhaat, joo. No, se on ihan. Tuntee, että se on Kotsiskin sävellys. Kyllä. Se on helvetin hyvä. Laun Jeppelin on sen, että tiedät, sillä on toinenkin nimi, Kristalli Virta, joka on tuota... Ja silloin se tunnettiin oikeastaan ensin, sillä Kristalli Virtana. Tavallaan joo, Helisvaalla, että se on se teksti just vuonna 67. Jaa, tekikö se aikaisemmin? Tiedän, mutta on joka tapauksessa se... Niin Kristalli Virta oli ainakin aikaisemmin. Oli, oli. Ja sehän on jatkuvasti, siis noin sävellä jo toivekonseptien. Suosittu pekappalat. No sitten se muista, siitä oli melkoinen polemikki silloin aikana, kun, että onko oikein, että englannin laulussa on venäläinen melodia, siitähän on hirviä. Joo, mutta aikana. Se on sama juttu, olen kuullut kaupunkin tuolla. Kyllä, kyllä, just joo näin, niin monen joka valtaan. Originaali nimi on Pienet kellot. Joo, kyllä. Ja Pienet aisakellot. Joo. Ja kato yleensä, niin kuin Pelastusarmeija ja kaikki noin yleensä hengityslaakot, tehän lainaa hyviä kelloita niin, mistä hyvänsä. Ja niin. Sitähän teki Martin Luther myöskin. Enkille taivaan, sehän on täysin maallinen laulu, saksalainen laulu alun perin. Ei se ole mikään Martin Lutherin sävel, se on ihan roska. Eikä se ole senkään selventävä, mikä on koranikirjan merkitys. Se on yksi maallinen laulu. Paikallinen arkkivies. Paikallinen arkkivies, joo. Niin, sitten tämä... Sitten Lapin Jenkka, joo. Hetkinen, se ei myöskään kelvannut Rautavaralla. Se kuuluu siihen sarjaan, miten ei kelvannut. Se laulaa kyllä just eri ensimmäinen. Ensimmäisen kerran vuonna. Onko siinä Helisvaan teksti vaan se? Helisvaan teksti. Ja sehän on niitä kappaleita, joka aikoinaan vaatii Helisvaan säveltämässäkin, mutta noin radio häväämässä. Mutta nyt se on korjattu joskus. Se on myöskin Evertin kyllä Lapin Jenkka. Lapin Jenkka. Joo, Lohjelma on sen. Ei kun käykkölaulu vuonna 53. Ja se oli kai eikö se ollut jossain elokuvassa, oliko se Rovaniemen markkinoilla vai oli, taisi olla siinäkin. Pantiin jälkeenpäin. Joo, kyllä se on. Se oli tehty aikaisemmin kyllä. Mutta tämä Rautavaaran versio, tämä on kyllä vastoin tuon 4 tuntia, joka on mielestäni huono, mutta Lapin Jenkka on hyvä. Hyvä niin. Se on Rautavaaran laulu hyvä. Ja orkesteri se on hyvin. Emma, no tämä tietysti kuuluu taas siihen samaan kansanlauluhommaan. Kukas se hetkinen toi Turun Arhansen laulu aikanaan, mutta oliko se 21, katsotaas, ja onko siitä aikaisemmin leityksiä? Tuuri Arhan Okkula eka melkein veikkaasi. Katsotaan. Salan nimellä muistaakseni. Niin, ei kyllä se omaa nimellä, 28. Teddy Björkman laulu se 29, Leo Kauppi Amerikassa lauloi vuonna 30, Kipparilta voisi 54, Matti Lohjuri 69, Pikku Lasse, se oli 29. Tapio Rautanen 69, The Sounds teki siitä sen kuuluisen, versio 33, ja Suuri Homo-orkesteri soitti sen PS oli vuonna 29. No, tosiaan siinä aika on koostettu. Mutta ralli on aivan loistava. Kansan se veli, kansan teksti. Riissumisen kissi.
Se on, niin kuin tiedät, se on Helsingin kanssa salaisuutta sävel ja helvetin onnistunut kappale Eveliin, joka Helsingin tarvitsessa raatuvalle se onnistui heti. Siinä on helvetin hyvä tarina. Helvetin hyvä tarina. Aivan loistava. Todellisen runoilijan. Onko tämä muuten sun sovitus myöskin tämä? Muistaakseni ei ole. No. Ei ole. Ajattelin vaan, että silloin se on niitä ensimmäisiä teille yhteistyötä, että silloin nyt... No vai oliko se? Ei, muistaakseni se on Jordan Mountain. Tästä aamu, se pakstokirjasta. No juu, mä voin tsekata sinne, kun mä vaan ajattelin, että sinne. Illan on tukkikämpänä, tää on minulle... Me ei ollut missään tekemistä sen kanssa, mutta tää on... Eikö tää on niitä... Mistä Rautuaara kertoo, että se oli siellä jossain tuolla, missä se oli tuolla jossain tukkityössä joskus. Ja siinä ei päiväkään vaihtaa pois, siinä kirjassa on se kerrottu. Täytyy katsoa siitä, joo. Mutta tämä on sävelletty, mutta mä luulen, että se on joku... Odotan nyt, kuka se tekijä nyt onkaan, Iltalaulu. Tapio Rautuaara Juus, teki se vuonna 1954. Levytuku. Niin, sitä mä muistan, että tämä on levytuku. Joo, se on täällä, nyt se Rautuaara Vihkonen, mutta nyt löytyy sitä, kun rupeaa hakemaan. No, mutta siinä on Rautuaara vielä selostettu, kun se tekijä, kuka se oli ja tämä juttu. Se on vielä hyvä juttu, kyllä. No. Vai merimies voi tietää? Se on Rautuaaran sävellys. No. Mutta jos en väärin muista, niin tämä on se Heikki Saaren sanat. On se Heikki Saaren sanat, joo. Ja teksti on helvetin hyvä ja myöskin kappale on helvetin hyvä ja tulee myöskin tuohon uuteen kirjaan. Vain merimies voi tietää, kuinka kalja kusettaa. Niin. Se on se yksi muunnos siitä. Muuten kuule hetkinen, mikäs täällä tulee vangin laulu seuraavaksi täällä? Hetkinen, onko nyt täällä minä olen vissiin. Se on nyt kahdessa paikassa. No, nyt se täytyy kuulla. Sinne on laitettu, koska sä erityt maljan juossa, se otetaan pois. Joo. No nyt katsotaan, siihen täytyy nyt keksiä joku perkulle tilalle kyllä. Pidetäänkö maljan juossa sitten siinä paikalla? Niin, kyllä se maljan juossa, kyllä se on hyvä ralli, ja rallihan soittaa sitä, siellä on se... Onko se englantilainen laukari? Joo, on. Ja sitten mä vaan ajattelin, että se tuohon Rakuvalkella niin. Mun mielestä olisi oikein ei olisi siinä sopinut. Mutta annetaan, käydään täällä läpi ja katsotaan sitten. Ota siellä joku mikä. Joo, katsotaan. No sitten Beltrami Hintriika. Joo, tää on tunnet tämän tarinan. Joo, tiedän joo. Kyllä. Että se oli aikoinaan, oli siis radiossa, oli Kausten Porporperimannien soittamana ja minä sitten ostatte sen sieltä. Ja pantiin levylle nimenomaan kahta Purppelipelibändien soittamana. Ja mä tykkäsin, että tämähän on perkille hyvä ralli ja näin edespäin. Sitten kun Rautavaara, tämä Helismaan hyvin ansiokkaan tekstin, laittoi levylle, niin silloinhan nousi Kaustiselle ja siellä tietysti ne saatana paskia. Nosti on mietin, että jaa, mikä tää on. Ensin se on Peter Hintrikki, joka on historian henkilö. Peter Hintrikki. Kun se tuli mun korviin, minä sanoin, että anteeksi vaan, että se vika ei ole Finlevyssä eikä Fatserissa, vaan vika on siis niin Kaustisen Purppelipelän levy tuli meille 59, ostin radista. Että siinä, mitä me saatiin radista, kun me ostettiin se nauha, niin siinä luki Beltrami Hintrikan. Että no on annettu väärä tieto silloin, joka tietysti meni sitten. No sittenhän ne laittoi siellä, siis tämä se vaasalainen lauja, tai se. Niin se lauloi sen ja joku sikäläinen amatin runoilla laittoi sen uuden tekstin, joka on aivan kakkaa. Mutta radio, joka niin yhteydessä, että silloin vielä, silloinkin vielä, niin rupasi soittaa sitä levyä sitten, niin, mutta ei se levy paino urus ja tää se on mikä on. Ja se on helvetin loistava juttu. Siinä on hyvät tarinat. Aivan loistava. Mutta radio koitti sitäkin vähän boikottaa sillä aikoinaan. Irma Revel! Nimenomaan. Se on ollut vaan 69 sen väärällä tekstillä.
Ja sillehän sitten jälkeenpäin sieltä tuli säveltäjäkin, vaikka kuinka paljon löytyy sille, mutta on semmoista tarinaa. Sininen uuni, sen sä tiedät. Kyllä. Se on Martti Haavio tietysti. Haavio, aivan loistava juttu laissa. Aivan ekstra. Ja tyypillinen semmoinen rautavaratyyppinen sävellys, jota myöskin nykyään kaikki Katriina ja muut laulaa tuolla pitkin joka paikassa. Joo, siitäkin laulaa. Ja muistaanko sen Rautavaren teki se kai niin kuin omalle tyttärilleen silloin? Niin, kyllä, niin hän kertoi siinä kirjassa joo. Lentävä Hollantilla on täällä niitä triola-hommia. Tämähän on ikivanha Usko Kempin kappale. Joka levitettiin ensimmäisen kerran. Se oli kaksi korttelun vaihteessa. Lentävä Hollantilaakin. Juu, Ville Alako Tallapeen kanssa teki se vuonna 1931. No niin. Onko tämä, miten mulla on sellainen mielikuva, että tämä Lentävä Hollantilassa alkoi instrumenttinen kappale, onko se eri kappaleista se? Se. Ei, kun ei mun tiedä se. Kyllä tämä on tämä Ville Alanko ja Tallapeen tekemä vuonna 1931. Joo. Uskokempi juttu. Helvetin hyvä hoppa. Se alkaa siitä, että 59 oli silloin, tämän se teki levytukolle. Sen teki levytukolle, joo. Se ei tullut mukana siinä. Entäs tämä laulajan ystävä? Kun se on myös se säveltäjä myöskin tämä Kullervo, Tapio Lahtinen. Mutta kenen on teksti? Asse Tervosmäki, herra meillä. Se on helvetin hyvä juttu. Ja sehän just tässä Rautavaran kolmen jälkeen, se, jos siinä vaiheessa tuli jollain tavalla noin ilmaan ja radio soitti, että sen myös levittänyt myöskin Olai Virta. Mutta tämä on ihan helvetin hyvä. Siellä laulaa ystävä, mä laulin lausulla. Että totta, se olisikaan tullut. Ja laulun luoto on lausuttava, joo. Oikein nämä muistot oli helvetin hyvä. Ja siellä pantiin myöskin tälle Tapenaatora muistokohtelille. Tämmöisen biittinä. Ruusi ja Lurksu. Mä en väärin muista, niin se on Veikko Lavio. Vettä sitten se hyppäsi. Vai onko paljon kolmannes? Onko meidän kolmannes? Ai joo, mä oon ihan väärin. Tuo aika touhu, ei hetkinen. Eikö me Anttilan kevät huumaa sä ettei siihen joo, kyllä. Niin, se juu, hetkinen, juu, meillähän ne tehtiin, juu. Tehtiin, joo. Siinä on se pallen kuuluisa teksti ja joka minusta on kyllä helvetin tylsä, mutta toivottavasti pitää sitä. Mutta rallihan on Evert Taubin, se on hyvä juttu. Joo. Ja siitähän on... Minusta on aika hyvä levytys, kun toi on, oikein hyvä. Sen teki muuten ensimmäisen kerran teki Kauko Kokkonen 52 Leijonalla. Jos ammattiin, niin usein oli siinä jo. Ja Tapio Rautanen teki sen levytukulla 55. Tämä on kuule ilmeisesti on se 55 äänitys, mikä tässä nyt on. Se kannattaa ottaa. Joo, kannattaa. Tämä on ilmeisesti on se just. Tosi se on huono sekä meitä mietittikin vuonna 71. Mutta pannaan 52. Niin. On se 52, eikö 55? Hetkinen. Ei, se on se 52, oli Kokkonen. Rautavara 55, joo. Vai kumpi on parempi, sitä en mä tiedä. On se 71 parempi, en mä tiedä se on. Se on aina kyllä se vanhempi. Tuo aika toukuu, sehän on alun perin Raskalan kappale, mikä se on, se Pariisin siltojen alue tai mikä perus on se original. Duurivarsi, joka Rautavara itse jostain kuuli sen ja laittoi siihen tekstin. Ja pantiin pokki. Siinä on ihan nätti kanssa teksti, se on ihan kiva. Se on oikein nätti teksti, joo. Siitä se on jäänyt elämään. Linnunrata, sehän se on Joe Sylvanin, eikö se on Joe Sylvanin ikivanna ennen sotia. Helvetin hyvä kappale. Tiirarariirarariirarara. Ja katso vaan, minkälaisia... Joo.
John Ekberg teki sen Bolofolla vuonna 1929. Tettu Weisman teki sen myöskin homo PSOlle vuonna 1929. Sehän on niin vanha kappale. Mä muistan, että mä opin sen vuonna 1928. Ruotsalainen notti. Osaan vieläkin soittaa, jos haluat kuulla. No, mä uskon. Mä uskon, että jos... Joo. Niin. Sitten Kulkurivelinin Jan. Ei vielä linnun. Ai, anti vaan linnun. Ei, linnun on juuri käsitelty, joo. Niin. Onko tämä muuten 64, olitko mukana tässä yrityksessä? Et. En ollut. Et ole, joo.